Moi. Nyt tässä eduskuntatalossa sattuu ja tapahtuu. Eli niin kuin masokisti sanoi, aina sattuu kun tapahtuu. Vitsi vitsi. Todellakin siitä ei ole kuin viikko, kun kaatui hallitus ja sitä ennen kaatui sote. No niin kauan kuin se sote-uudistus oli meneillään ja me oltiin sovittu siitä hallitusohjelmassa ja siinä kuuluisassa syksyn 15 sopimuksessa, niin totta kai me kokoomuslaiset puolustettiin tätä kompromissia, mikä me oltiin tehty. Koska elämässä yleensä ja politiikassakin on kunniallista pitää kiinni siitä, mitä on sopinut. No sen jälkeen, kun tämä kaatui, niin totta kai eri puolueet, myös kokoomus, on palannut omiin alkuperäisiin ajatuksiinsa. Ja tässä suhteessa meillä on erittäin selvä kanta. Me ei haluta tähän maahan maakuntia, me ei haluta mitään uutta hallintoa tähän kuntatason ja valtion tason väliin. Tämä on niin pieni maa, että ei siihen tarvita mitään uutta hallintoa. Ei uutta hallintoa, ei uusia poliitikkotoimielimiä, ei uusia virkamiehiä, ei uusia maakuntavaaleja, eikä ennen kaikkea uusia veroja. Tämä on meidän linja. Mennään nykypohjalta. Tiivistetään kuntien ja kuntayhtymien välistä yhteistyötä. Pyritään laajempiin hartioihin sillä, että korotetaan esimerkiksi tämä Paras-hankkeen 20 000 asukasta 50 000 ja annetaan sellaisia insentiivejä, kannustimia lainsäädännön kautta, että kehitetään palveluita niin, että ihmiset pääsee hoitoon, niin että hoitopolut ovat johdonmukaisia ja toimivia ja myös niin, että kustannustehokkuutta pystytään edistämään. Mutta mitä ihmettä, demarit ja vihreät ajavat nyt tähän maahan uutta maakuntahallintoa. Demarit kutsuu sitä sote-kunnaksi, vihreät kutsuu reilusti maakunnaksi, mutta niin tai näin, he ajavat uutta hallinnon tasoa tänne kuntien ja valtion väliin. Uusia toimielimiä, uusia virkamiehiä, uusia vaaleja, uusia veroja, demarit ja vihreät. Ajatelkaa, sitäkö noi Hakaniemen torilla olevat ihmiset todellakin sotelta haluaa, että luodaan uutta hallintoa? Eiköhän nyt tehtäisi tämä sote, eli parannetaan hoitoon pääsyä, parannetaan palveluja, hoitoketjuja ja niin edelleen. Mä aion kyllä Hakaniemessä kysyä tavallisilta demariäänestäjiltä, että todellakon teidän puolue nyt ajaa tällaista maakuntahallintoa, toki sote-kunnan nimellä, tähän maahan. Itse asiassa mä en usko, että demareiden ja vihreiden äänestäjät sitä haluaa, ja ne vois kuulla omia asiantuntijoita. Nythän esimerkiksi Tampereen pormestari Lyly, esimerkiksi Helsingin apulaiskaupunginjohtaja Natsmiar, esimerkiksi myös Vantaan pormestari tai kaupunginjohtaja Viljanen, esimerkiksi Helsingin apulaispormestari Sinnemäki ja muut demareiden ja vihreiden asiantuntijat, niin kannattaa tätä kokoomuksen mallia. Nykypohjalta parannetaan palveluja, ei uutta hallintoa. Tää tällä kertaa. Moi!